Ei oo paha, ei oo paha. Onko nää kiinni? On. Laita On nyt näkin. jalka sinne. Vittu vaan. Hypätään tästä jo. Ette te vielä pääse hyppää. Ei vittu, mä en oikein. Ilpo. Ei vittu, tää on paha. Chillat jo. Tää ei oo paha. Ai ei. Mitä vittu? Selviin. Ei vittu, mä tekisin... Mä maksaisin tonni, että mä pääsin sen alas nyt ihan oikeesti tililtä hetki. Onks varma? No kyllä sä kohta pääset vauhdilla. Sä pääset. Ei mä en vittu uskalla, ihan oikeesti. Haistakaa vitun Chillaa bro. mustat pojat, vittu. Just näin. Ei mä en oikeesti uskalla, mä en ihan Sä oikeesti. uskallat. Ei vitus. Oota, sit kun ollaan päästy ihan ylös asti, sä oot musta kiinni. Vittu, mä oon ajanut pumppuautoa tällaista, mut vittu tää on kyllä. Ei mä en vittu hyppää Sä tästä. hyppäät. Sä hyppäät. Mut sit nyt ollaan tarpeeksi korkealla, niin idea olisi Ota niinku mustakin. halata toisiaan ja Ota sit mustakin. vaan kaatua niinku Ota puukaan. mustakin. Onko näin? Ei mä en vittu hyppää. Mä en oikeesti. Ei vitus. Mä kaadan sit, jos sä et uskalla. Ei mä en Ota vittu mustakin. hyppää. Meillä Ota on nyt mustakin. vittu hetki. Ei oo paha. Ei vittu mä en hyppää. Ota mustakin. Vittu. Ota mustakin. Ei. Ota kiinni. Ei vittu. Ota kiinni. Mulla tulee joku paniikkikohtaus. Ei, Mä en se on oikeesti yksi pysty kerta. ehkä hyppää. Sä pystyt. Ei vittu Mä luotan, pysty. että pystyt. Ota musta kiinni ja hypätään. Se on yksi hyppä. Ei vittu on kyllä vammasta tääkin. Ota kiinni. Ei mä en vittu hyppää. Ota Mä en kiinni. legit Ota hyppää. kiinni. Ja koittakaa sillä ristihalaus silleen, Ei mä en toinen hyppää. käsi Se on kainalolla. ihan sata varma mä en hyppää. En vitus hyppää. Tunni. En vitus hyppää. Noin. Ei mä en hyppää. Se on Sä sata pystyt varma. tää. Sä En. pystyt. Viltsu. En Viltsilla vitus. broidi. En Tää ei oo vitus. paha. En. Kuuntele. Ei. Niinpä, se on Chilla. ihan sama vaikka kuka sanoo tuolla alhaalla mitä mä en hyppää. Ei vittu mä oon päättänyt sen. Onks varma? On ihan sata Tää ei oo varma. paha. Ihan sama vaikka vittu. Noniin. Ota kiinni. Sä pystyt Vittu tää. mua jännittää. Älä kato ympäri. Ei tää korkeus on niin paha, mut vittu vaan. Se on yksi hyppä. Se on yksi Tässä hyppä. sille Sä pystyt. kädet vaan siihen selälle ja sit vaan silmät kiinni ja Ei se Menoks. niin. Ei se niin. Eli saa suorittaa. Saa suorittaa. joo. Siellä on kysymys, loppuko akku äsken, niin ei loppunut, vaan tuli joku yhteysvirhe. Siis mä ihmettelin, että kun kommentit ei liikkunut enää mihinkään ja mä ihmettelin, että mikä tälle nyt tuli ja sit siinä oli sellainen punainen varoituskolmio, niin sit siellä oli, että yhteys menetettiin ja näin, niin sit piti käynnistää, laittaa kännykkä lentokonetilaan ja takaisin, niin sit lähti taas pelittää. Missä ootte? Ollaan Vaasassa. Tuliko se yksi hyppää uudestaan? Tuli ja hyppäskin. Oli kaverit kuulemma nauranut liikaa tuolla alhaalla, niin piti tulla hyppää. Eikö sua pelota, kun toi heiluu niin paljon? Ei. Sitten niinku tippuu, ei odotella. Joo. Pitäisikö mennä vähän taaksepäin? Eteenpäin. Eteenpäin? Joo. Ja sitten noin, että Ei vittu. Mä tipun tästä oikeesti. Ei saatana. Okei, oli niillä jotain merkitystä. millä? Ei näillä valjailla tässä. Niin. Ne tuntuu vaan vähän löysältä. No, se on sellainen niin backup-systeemi, että jos noin nilkkavalijat pettäis, niin sit on vielä noin Okei. vartalovalijat. Mä haluan roikkuu noista. Harmi! Ei vittu. Please kato alas. Katoks alas? Ei. Onks nyt psykopa? Pitäis meidän vaan kaatuu? Pitää sitten ylhäällä vaan kaatua, joo, mutta voitte ottaa jo
niinku halata toisianne. Noin, tollanen hellä rakastavainen hali. Joo. Mehän ollaankin niin rakastavaisia. Ei vittu. Ei vitussa. Oh my fucking god. Noin. Sitten aletaan olla ylhäällä, niin sitten olisi lähtölaskena. Ottakaa vähän tasapainoisempi asento. Noin. Sitten käsi siihen selälle. Sitten mä lasken 3 yhteen ja 3 mennään. Eli 3, 2, 1. Kolmosella meno on paras. Kyllä. Pitäis jossain vaiheessa ruveta miettimään laturia tähän mun puhelimeen. Se on tietenkin hirveä jono. Paljon hyppy maksaa 85 €. Jättääkö moni hyppäämättä ylhäällä? No täällä Vaasassa on nyt... Onks nyt 2 tullut jo hissillä alas? Mitä? Nosturista on ihan jos vinssi. Ai jaa. Mä en tiedä missä ne on. Sitten vaan peremmälle. Kohta. Sitten joo, siihen jalat siihen mustille merkeille. Sitten noin vähän taaksepäin. Ja sitten sun jalat tonne sivuille. Okei, tää on vähän ei mitään. Ei se mitään. Joo, otetaan. Tässä ei tästä mitään. Otetaan pikku hetki tosta nosturista tuli. Nosturista hajosi ehkä vinssi. Niin ei edes päästä ehkä, ei tähtää. Tää ehkä ne laittaa rikkinä se vinssi on, ei siinä mitään. Niin, vielä. Sama. Kauanko tää kestää tää matka ylöspäin? Pari minuuttia. Noniin. Mikä on musta? Joo. Kyllä on nyt kato joku vanha hyvä luotettava kone, hyvä. Ei tuu tämmösiä. Nee. Noniin, se lähtee. Se on menoa. Niin on se sellainen vanhassa koneessa, jossa on vuodelta 85 asti toiminut, niin kyllä se nyt vielä. Mutta mä oon kumminkin tässä näin, mä voisin rippua tästä näin, ei se mitään. No niin, ihan turva. Noin, sitten noin ja siellä on kiinni ja täällä on kiinni. Niin. Äiti päästä nosturista. No niin, eikä Ikaros hänen fajansa vangittiin Kyproksen saarelle, koska hänen isänsä oli sellainen arkkitehti. He vangittiin tällaisen torniin. Ja Ikaroksen faija rakensi hänelle siivet lintujen höyhenistä ja ampiaisten unajasta.
Ja hän sanoi Ikarokselle, että hei, sä lentää liian alhaalla, koska veden kosteus niin kun, vetää sen urajaan sen niin kun, veden ja ne tippuu ja hän tippuu taivaan alas. Ja hänen saa lentää liian ylhäältä, koska aurinko sulattaa sen hunajan ja ne tippuu alas. Ja Ikaros käänsi ja hän tippuu, koska hän liian korkea aurinko, mutta hän ei itkenyt, vaan hän nauroi, koska siitä, että hän tippui alas, oli todennäköisesti siitä, että hän oli Sitten voitte lentänyt. halata toisianne. Ja sitten Hän vaan on kaatuu lentänyt. niinku puu kaatuu. Okei. Koska hän on lentänyt joskus. Hän on lentänyt joskus. Oliks mä ilkeä? Mitä tapahtui äskeisessä liveessä, niin tuli joku yhteysongelma. Tää herjäs, että yhteys menetettiin. Joo, jatkuukohan se tarina tuolla alhaalla? Ai miten? Käynyt tosin. Mustille merkille. Noin. Valko sille? Oi vittu taas siistiä. Haluaisit sä mennä selkääjälle? Olisin halunnut, Oikeesti? mutta nyt mennään näin. Sori, mä pöllin tän sulta. Mä menen nyt selkääjälle. Hirvittää mennä Noormajelläkin. Mutta joo. Näillä mennään nyt. Näillä mennään. Eikö se oo pahempi mennä selkääjälle? Ei oo niinku jännittävyydessä eroa. Ei oo jännittävän se ero. Mua niinku huvittaa tää. Kuinka korkealta tää menee? 60 metriä? 60 metriä joo. Puomi on 62 metriä ja sit siitä miinus pari metriä ja sit me ollaan jonkun metrin alempana kuin toi kone. Niin. Mä oon tehnyt töitä 40 metriä korkealla No. nostunnilla. Joo. Ei sillä tavalla niinku Joo. KT, mutta enpä hyöllä koskaan sitä alas. Oh Jesus, tää menee korkealle. Eli sit voitte halata toisianne. Ottakaa sellainen ristihalausote silleen, että toinen käsi hartia yli ja toinen kainalo oli. Anteeksi. Eli täältä sille, noin, tollanen. Onko se nyt oikein? Nyt on oikein joo. Sitten ottakaa vähän sellainen tasapainoisempi asento siinä silleen, että nyt te olette aika vahvasti tänne niin korin päin kallellaan. Niin noin, ihan niin kuin jossain kadulla halaisitte tolleen näette Joo. pitkästä aikaa. Niin noin, sitten ottakaa valmiina. Mites kun Eli me siitä kaadutaan niin tiputaan, niin koska me päästään irti? no ekat pomput pidätte tolleen. Niin. Pidetään koko ajan Joo, kiinni. eli 3, Ollaanko 2, nyt? 1.
Hyppäisikö se Arista ja veljen kanssa? Eikö se tuli hyppäämään yksin sitten? Siinä on vinssi rikki, niin kannattaa varautua siihen, että saattaa tulla hätälasku. Joo. Ei jumalauta! You're gonna die. Nope. Let's go! Ei vittu, kato tonne, kato taaksepäin. No eli Ei sit... mitään, sori vaan nyt niin. No vittu tää. Kyllähän se, eikö se lääkärissä ja näissä hommissakaan niinku... Vittu, sori. Kiva, oho. Kiitos. Kirurgikin kun sanoi, että oho. Tää. Ei, sua ei ahdista, me otetaan vittu visuhali. Me otetaan visuhali. Pelottaa. Ei. Mennään ylös. Nyt mennään ylös. Me mennään. Vittu, Ei jumalauta. Niin saatana. Mä menen selkä edellä, bro. This funny as fuck. Hei, pidä silmät kiinni, jos pelottaa. Kuinka korkealle tää menee? Ei vittu, mennään Palosaarelle. Hello. vittu. Ai jumalauta. Ok, mennä. Tää puolella. Kerran meillä tää. Eli sit voitte ottaa ristihalausotteen. Toinen käsi kainalo ali, toinen hartia yli just tolleen. Ota kiinni. Joo. Noin. Sitten ei olla ihan vielä ylhäällä. Eli toi on tää hyppyasento. Ja ootteko valmiina? Joo. Eli... Pudota vaan meidät. Joo, Sit kun sä oot ready. No otetaan vähän tasapainoisempi asento siihen H2. Sieltä tuli hyvät kommentit, että vittu tää oli hauskaa. Menikö tonttiin, ei mihin vinssirikko vaikuttaa, niin no se nyt vissiin toimii vähän niin kuin normaaliin hitaammalla ja en tiedä sen tarkemmin se vinssin tilanteesta, mutta sit jos se vinssi sanoo, että kaput, niin sitten tullaan köysilaskeutumisella alas. Eikä jännitä korjoheiluminen, ei jännitä se. Jännittää, että joutuuko kohta niin tekee köysilaskeutumisia. Muistatko eiliseltä sellaiset, kellä oli vihreät meikit ja pelkät bokserit, niin en ollut eilen täällä. Tulin vasta tänään. Täällä oli Vertti hypyttämässä eilen. No sitten. Tervetuloa. Ja mä menen valkoisille. Joo. Hyvin päätelty. Joo. 1+1 on 2. Ootko selvinpäin? Melkein. No, Tässä ollaan vaan me just melkein. jänskättää näin paljon. Mut se oli niin hyvä päättely, että sit Joo. mä ajattelin, että olisi. Ai vittu ja varpaat ja kaikki näkyy. Niin, ja voi ei. Voi ei. Tää oli vittu tässä. Voi ei. Oi vittu, oi helvete. Just meinasin sanoa, että haittaako ton TikTok-liven päälle ja pitääkö näyttää varpaat sinne. Tallennatte tän. Kyllä se, joo sen. Joo, mä lataan jonnekin. sen sieltä, joo. Ja, Sulla on milkki tossa. joo, ja sit mä laitan tonne YouTubeen sitten kanssa noin. Alltså jag är jättehöjdad. Håller de med Jocke kanske? Ja hur du vill.
Kai se on ihan helvetit. Mä en ymmärrä ruotsia yhtään. Niin Sen takia mä otan turvallisesti. Joo. Et missä me pitäis mä näin vaan? No ottakaa sellainen ristihalaosoite silleen, että toinen käsi kainalla just silleen. Ja itse asiassa voitte jo ottaa sen haliotteen. Ei vahe. Vittu vaan hökkää! Saatan! Joo, det gör det jättekiva. Ja, niin, kaikki on mun puolesta valmista, niin saa suorittaa. Eli kaatuu niinku puu kaatuu. No niin, kaatuu dyfästä. Nyt me mennään. 3, 2, 1. Mutta eikö mä osannut hyvin ruotsia? Jättekiva. Keittääkö Vinssi? Mä en tiedä mitä sille Vinssille oikein kuuluu. Monta metriä? Puomi on 62 metriä. Oota, mitäs täällä on? Onko hyppysysteemi teidän oma vai vuokraatteko? Nämä korit ja köydet ja kaikki tällaiset niin pentsiihin suoranaisesti liittyvät on niin kuin meidän oma. Ja sitten toi nosturi niin vuokrataan. Olisi kyllä tarkoitus ostaa oma nosturi, mutta se nyt on vähän vaiheessa. Onko ollut paljon hyppäjiä tänään? No, jonkun verran. Sitten sieltä kysyttiin missä Sofia, niin Sofia on tuossa alhaalla. Ottakaa vähän irti toisesta. Noin. Noin. Kun ei vie. Tuo penkit tuossa. Siellä on kaikki kiinni, niin ei muuta kuin ylöspäin. Täällä on joku livekin menossa. No joo. Tikkitokki live. Mutta ei siellä ole kuin 2 katsojaa. 2K. Niin ettei sen enempää. Ei. No ei, se on justiin. Eli tosiaan vaikka kyseessä on bentsihyppy, niin oikeasti tarkoitus ei ole hypätä, vaan kaatua ihan niinku puu kaatuu. Ja Joo. sitten voitte halata toisianne. Noin, sellainen hellähali noin. Palaa mua. Ja sitten kasvot eri suuntiin silleen, että kumpikin katsoo just hyvin synk. Kato sinne sitten kovaa. Joo. Joo. Eli vaikka oli silmät kiinni, niin meni ihan niinku Kyllä. synkassa. Joo. Eli sit ollaan ylhäällä, niin sit vaan kaadutte niinku puu kaatuu. Mä oon tähän reunaan, mä annan nyt mennä. Hyvä suunnitelma. No, huomennakin siellä festareilla koko päivän ollaan. Tänne kuin festarien aukioloa. Ja jos hajoaa, niin pystyykö huomenna hypätä? En mä tiedä sitten, että saadaanko me sitten joku toinen nosturi tilalle, niin menee vähän säätämiseksi. Eikö hapota useampi duuni? No eihän nyt ole edes kovin montaa duunia. Mutta mulla on ollut enemmänkin. Tai silloin oli jännät ajat, kun
kun järjestettiin omat festarit tuossa Tampereella Santalahden tapahtumapuistossa, ne Extreme Festit, niin silloin oli silleen, että mä kävin K-Raudassa töissä ja sitten oli nämä bentsihommat viikonloppuisin ja sitten vielä järkättiin niitä festareita silleen, että mä olin siinä toimitusjohtajana. Niin, ja mitä vielä? Sitten oli vielä sellainen mediafirma kuin Extreme Media, niin sitä hommaa painettiin menemään, niin kyllä siinä alkoi olla muutama juttu. Sitten kun on vielä 3 lasta, niin kaiken päälle. Kerro Janne koko tiimille Mariannelta terkkuja. Pitää kertoa. Vaan monemiehinen kysymys, että mistä voi johtua, että tuommoiseen Tadano-Bauni 180 vinssivika voi johtua. Niin, mistä tuollaisen Tadano 180 vinssivika voi johtua? Onko siellä Juha ja kumppanit? Eikä nyt toisinpäin. On paljon ilmaisia bensihyppyjä, jos keksii, mistä voi vika johtua. Ollaanko valmiita? Markku, se on 1 askel vaan! Siinä ollaan. No mut miten se niinku temppuilee? Siis se vaan niinku hidastelee vai? Joo, ei toimi. Ei hidastuus tommoseksi kiinni. Joo. Ei pyöri. Sitten lähdetään. Pikkasen. Upeat maisemat. Ja mä näen tonne taaksepäin. No sit vois ottaa sellainen ristihalausotteen silleen, että toinen käsi menee hartia yli ja toinen kainalo oli noin. Näin. Silleen ja tolleen posket vastakkain, niin toi on tää hyppyasento. Joo. Ja sitten aloittaa sulla täällä ylhäällä, niin mun puolesta saa suorittaa, eli kaadutte niinku puu kaatuu. Noniin. Paljon kustantaa nosturi tunnilta? No meillä se on niinku, meillä nää on niinku päivävuokralla. No sanotaan, että alle 2 tonnia vuorokaus. Jos täällä on kysymys, että jos hajoaa, miten hyppäjät tulee sitten alas, jotka ovat vielä ylhäällä, niin no jos on hyppäjiä, jotka niinku roikkuu täällä jo niinku köyden varassa, niin mulla on tässä tällainen niinku tällaiset automaattilaskeutumislaitteet, että mä saan sitten niinku irrotettua ton narun tuosta pääkannattimesta ja sit saan laskettua sitten asiakkaat alas ja sitten sen jälkeen mä pystyn itse laskeutumaan. Vinssin tilanne on se, että se on jossain ihme kilpikonnan moodissa, että se niinku toimii nyt äärettömän hitaasti. Minkä ikäiset lapset sulla on, jos saa kysyä, onko poikia vai tyttöjä, niin tyttöjä on 2-vuotias, 5-vuotias ja 8-vuotias. Ne on tekemistä. Oi pieniä. Mitä pahaa olette tehnyt, kun Vaasa olette joutunut? On sen verran raju, rankku. En mä nyt tiedä. Ihan mielenkiinnosta. Mitä jos asiakas jää koriin, kun menee vinssi rikki? No sitten me lasketaan ne alas. Sitä varten mä oon täällä.
Ei oo merkitystä. Tiedätkö siellä vaikka näille mustille? Ei oo sulla mulla niin väliä. Ei sulla niin väliä. Mustille ja Mäkö mennään? Tuukko tänne kulta? Mäkö mennään? Hyvit. Mä käyn hakee kännykän laturi. Voit olla muuten varmaan, kun päätään tonne. Kuinka meillä pitää pitää toisesta kiinni? Toivottavasti ei mitenkään. No toivottavasti ei mitenkään. Te halaatte sitten toisianne. Ei voi olla totta. Ai niinku todella seksikkäästi. Silleen niinku... Ei niinku homolla tavalla, vaan niinku miehekkäällä latinotavalla. Ai se on niinku 30 vuoden avioliiton jälkeen sellainen pikku halaus. Kyllä. Kyllä. Nyt on niinku... Ei mä sua halaa minä muoda. Mä en sua halaa minä muoda. Kyllä Kamo, tämä on viimeinen näky mitä mä näin, niin kyllä mä petin. Kyllä mä petyn pahoin. Kaikkea saa mun vittu kusetettua, ei jumaa. Ei vaiskaan. No niin joo. Onko viisi? Kuinka on viipätty? Onko mä paikat tää? On muuten. Vittu menee. Hei siis mitä vittua, mä joudun tästä niinku kaatua sitten. Te kaadutte yhdessä siitä. Ei Mut vittu. sit voitte ottaa sellainen ristihalausotteen silleen, että toinen käsi kainaloa oli ja toinen hartia oli tolleen ja noin. Ei, Se on teidän tää on hyppyasento. Mut sitten... Aletaan pikkuhiljaa olla ylhäällä, niin sitten vaan... Mäkö saa niinku päättää kun mennään? Kaadutte niinku puukautta. Sitten mä virittelen vähän kännykän latausta. Nyt lähti kännykkä latautumaan. Kuinka usein ylhäällä perutaan keskimäärin niinku... Tällä seudulla olisi nousturi huomiseksi. Yes.
Yes, let's go. Mihin mä tänne? Tää on vittu sairasta. Noin sitten. Sori. Noin sitten tulee. Sinne. Ottakaa hetki. No, kuinka kaukaa toi VS nostettu? Seinäjoelta. Saako puhua chatille? Ei kun tuolle Ristolle. Eiku chatille, saako puhua? No saa joo, mulla on mikki täällä. Onks moni teistä hypännyt benchihyppyyn? Kommentoi peukkueemoille, jos on hypännyt benchihyppyyn. Nyt on mun 5. kerta. Joku laittoi hei Henna! Moi! Kyllä tuttui. Ei vittu Henna. Hei, jos sua pelottais hyppää tupla benchihyppy, niin... Hei, Tää on 5. Satu! kertaa. Sydämiä kaikille! Let's go. Ja hei, me hyppää ekaa kertaa, me hyppää suoraan selkä edellä. Sitten sieltä Eetu sanoi kanssa, että moro Henna. Moi Eetu! Kaupungin terrassilla hyvin vittu on kauan. Mä halua katsoa nyt. Me hyppää Show. selkä edellä kohta vittu tonne taakse. Show mimmit. Go girl. Show girls! Siellä kans moi. Yes girl! Siellä on moi Hanna, moi Hanna. Moi! Henna on tunnettu ihminen täällä. Hyppääks mä kohti ihan selkä edellä tonne? Onks se työtä? Joo, no siis tarkoitus on sille yhdessä kaatua, mutta, mutta sitten voitte halata toisianne. Halataan. No on sellainen hella oli. Onks niinku nyt valmis silleen? Nyt ollaan ylhäällä, niin Ota. halatte toisianne ja sitten kaadutte niinku puu kaatuu. Onks valmiit? Koska se pitää muuten vapauttaa alhaalla? Mitä? No ekat pomput ainakin halaatte toisianne, sen jälkeen ei ole niin merkitys. Okei. Saa suorittaa. Hyvä. Onks valmiit? Ei. Saanko kaatuu? Saa Onks mikin kaikki alla? No siis ei oo tätä tallitalla, että ette lähde liian aikaisin, niin siinä ette oo enää kiinni. Jenna, sano vähän nyt nyt. Äänitänne. N, Y, Älä yllätä. N, Mee vaan. Y, T, nyt. Oota, täällä on levanarvaus. Ei. Levanarvaus, kilpikonnan vaihde, öljyt kuumana, hydrauli, suodatin tukossa, Vinssin jarrulaaha. Kiitos. Ukkostaako siellä? No ei kyllä ukkosta. Riittääkö tonnin liina? No, riittää tonnin liina, jos on kahteen kertaa ja sitten on vielä kiipeilyköysi. Which country is this in? This is Finland. Vaasa, Finland. Onko hyppäät kiinni jotenkin toisiinsa? Ne on karabiineista kiinni rinnuksissa toisissaan. Mitä tapahtuu, jos siinä tiputuksessa vahingossa päästään irti kaverista? No, jos toinen päästään irti kaverista, niin toinen halaa vielä. Jos molemmat päästään irti toisistaan, niin sitten on vielä karabiineista kiinni toisissaan. Mutta sitten tapahtuu, että kun naru kiristyy ja jos on hirveän kaukana toisistaan, niin sitten tulee sellaisia kivoja yhteentörmäyksiä. What are you in? I'm in bungee jumping basket. Ottako ensi viikonloppuna Härmässä? Me ollaan ensi viikonloppuna Turuus, Aurafest. Montako hyppyä illassa? No jos on 100 hyppyä, niin se on ihan hyvä. Ja sieltä tuli levanarvaukset.
Ei meillä oo mitään hätää, rakas. Tää voi olla ehkä niin. Oho, aika lujaa kyllä. No tää on tällainen backupi. Silleen, että jos noin nilkkavalijat pettäis, niin täällä on vähän yli. Tääkin olla varovainen, ettei... niin onkin toisesta päästä. Kun mä katsoin, ettei nyt mene tuolta kaikki pikku... Onks tää nyt ihan hyvin kiinni? On hyvin kiinni. Mä vaan sitä, ettei jää sun mihinkään tonne paitaan kiinni, mutta ne onkin tollaset niinku... Kivek. Yllätys. Yllätys. Mä otan noin kivekset tuolta vielä. Oh my god. Peltoniemi laittaa liven päälle, niin sä kuulet. TikTokissa arvelet pian. Nyt on rakas. Me ollaan ylhäällä. Onks nää oikeesti turvallisia? On. Mitkä? Ei nää On. No ei nää nyt niin turvallisia oo. No ei oo. Joo, eniten nyt jännittää sitten toi meidän nosturitilttaa. Niin. Mut niin ei tää niinku... Kato, jumalauta! Oppako? Tuolta me ollaan soudettukin. Joo, mutta nyt turva kiinni. Tuolta ollaan soudettu ja tuonne päin ollaan muuten poka soudettu lujaa. Onks tää nyt oikeesti kunnolla kiinni? On. Voidaanko me halata, rakas? Halatkaa Voidaanko me vaan. ihan... Me luultavasti kuollaan ihan kohta. Onko se ihan ok? Mä en halua nähdä. Katso! Koska se on se... Kaikki on koettu ja nähty. Kaikki on... Nyt katso, rakas. Sitten mä lasken 3-1 ja ykkösellä kaadutaan. Okei. Eli halaatte toisianne vielä viimeisen kerran. Mä voin ottaa tätä alakautta sitten kiinni ja sitten 3, vähän päästä niin sä näet. 2, 1. Mutta älä tukista. Tosti. Sun repemiset tekee tästä hauskempaa. Millä mä nyt on revennyt? Onko asiakkaat on hauskoja? Kiva tytön hiuksille, joo. Mä ajattelin, että se olisi päästänyt irti, mutta sitten ne lähti jo kaatumaan ja se oli vieläkin hiuksissa kiinni. Tuutteko Salon Music and Friends Festari tapahtumaan tullaan? Saatteko itse päättää nosturin paikan festareilla? Ei, kyllä se on aika lailla festarijärjestäjät, jotka päättää sen. Julukla Kevin Magnessum. Missä Janne asuu itse, missä kaupungissa? Espoossa. Onko joskus joutunut laskemaan tyyppejä alas, kun nosturi on hajonnut ylös? No ei olla tosi tilanteessa, että ollaan kyllä harjoiteltu. Et on silleen niin kun on tiedossa mitä täytyy tehdä. Ei tarvii soittaa palokuntaa paikalle pelastamaan ihmisiä. Ei niillä muutenkaan olisi varmaan tarpeeksi korkeata pelastuskalustoa. Kuulinko oikein, että nosturikuskilla myös live päällä? No ei oo nyt. Ei oo meidän nosturikuskilla live päällä. Joo, siis toi... Joo, Vinssissä on nyt jotain häikkää, että se käy hyvin hitaalla. Et joko öljyt on kuumana tai öljynsuodate on tukossa tai... Mennään hitaammin alas, joo, ei oo vauhdilla pilattu nyt. Tuo mikki menee välillä hiljaisemmaksi. Okei. Tiedätkö kukaan? Täältä sanotaan nosturifirmaa. Täällä meidän nosturi rikki. Tiedätkö kukaan? Mistä saatais konejaksi?
Mitä? Joo, mustat sukat siihen mustille merkeille ja valkoiset sinne valkoisille. Noin. Ai että Juha. Vittu. Miksi? Mitä? Miksi? Mikä miksi? Ai miksi mustat mustille ja valkoiset? Ei, kun siis miksi tämä? No ihan itse ootte syypäät. Mä vaan mahdollistan tällaisia asioita. Sä mahdollistat. Mahtavaa. Mä menen mielellä naama edellä. Oliko kenen idea? Ei ainakaan muu. Voit sitä Sä taas. oot vaan niinku viattomana uhrina siinä. Kuinka korkeita on? Älä vittu nyt. 62. 62 metriä. Okei. Oli enemmän kuin 8 omakotitalo. Mä en tiedä kuinka korkeita on. Ei vittu. Vittu Juha. Nyt kaikki miehisyys mukaan tähän. Oi vittu tää on siistiä. Ai vittu vai fiiliksi. Mä en oo yhtä. Vittu. Tää on niin paljon korkeampi kun tänne pääsee aina miten se katsoo. Oho, nyt lähti toimimaan. Meidän nosturi vähän nopeammin. No ei sittenkään. Ai vittu kun täältä sais semmosen kuvan. Minkälaisen kuvan? Maisemakuva. Kaikki aistit mukaan. Täällä on TikTok-live. Siellä on TikTok-live käynnissä. Niin... Häh? Onko? No. Terveisiä kaikille! Sitten voit ottaa ristihalausotte, eli toinen käsi kainalo ali, toinen hartia yli, toisen puolen kädet, noin. Eli sitten on mun puolesta kaikki valmista, niin sit vaan kaatuu menemään. Mäkö saan kaataa? Kyllä, yhdessä kaadut. Joo. Kun me lähdetään! Kohti kuolemaa! No, kylläpäs ne nyt heiluu. Vinssi hetkellisesti niinku tuossa ylös tullessa. No nytkö se tilttas sitten? Kyllä tää nyt pikkuhiljaa tulee alaspäin. Luulen, että se on se jarru. Mikä on kuskin TikTok-kanava? Ei oo kuskilla TikTok-kanava. Seuraa samaa liveä. No niin. No, kuski näköjään on niinku seuraamassa liveä. Et se Riistokin näyttää seuraavan liveä justiin, mutta se kuski epäilee nyt, Riistollekin tiedoksi, että kuski epäilee, että jarru laahaa. Itse asiassa tänne haiseisella palannut. Sellainen just niinku kuumana käyvä jarru. Ei oteta melkein ylös ennen kuin saadaan toi ratkaistua. Joo. Pieni luova tauko. Kun nimittäin tuohon ylös tuli sellainen haju, niinku sellainen kuuma metalli. Kyllä me pikkuhiljaa tullaan alaspäin. Saadaan kyllä vaihdettua tässä koneessa toinen vinssi. Meillä on varavinssi. No niin. Pitäisikö Vetalle soittaa ja kysyä riskeerataanko enää? Pikkuhiljaa tullaan alaspäin. Kuin usein. Tää joka lehdessä jostain soppaa ilman.
Mutta oliko siinä äsken idea, että olisi toinen vinssi, jota käyttää? Tai siis mähän en tiedä nostureista mitään, mutta miten kun se heti idea, että kun siellä on toinenkin vinssi? No, mutta se pitää pujottaa käyttöön. Se on siellä kelalla. Okei. Siinä menee niin muutama tunti. Joo. Kysypä just, että monta tuntia kestää, että se saa käyttöön. Monta tuntia kestää, että vinssi vaihtuu? Pitää vetää puomi alas ja sitten vaihtaa toi toinen vaijeri tonne päälle. Pitää vetää puomi alas ja vaihtaa toinen vaijeri päälle, eli kyllähän siinä hetki sitten. No en mä tiedä, tehdäänkö niin. Paljon kelloa? Tää menee... Kello on 23.25. Tää meni 2. Monelta? 2. No, ei meillä ole muuta vaihtoehtoa. Meillä ei käytännössä ole muuta vaihtoehtoa. Me voi näin operoida ja kohtaa, kun me pysäytään tuonne ilmaan, niin joku... Niin. Kyllä me saadaan laskettua ihmiset alas, mutta... Joo. Eli ruvetaan askartelemaan. Otaks mä kori irti? Eihän tässä muukaan auta. Ei muukaan. Joo, aletaan askartelemaan, niin mä otan kori irti ja tällainen. Pidetäänkö vinssinvaihtoliveä? Sitten miten tää se? Me viedään tuonne koneelle. Joo. No ehkä nyt on aika myöskin pitää vielä ruokataukoa sun muuta. Vaihdetaan vinssi. Toinen vinssi käyttöön, niin levataan tuo vinssilive. No ihan sama. Se on sitten vähän sellaista teknisempää juttua. Niin no tässä mä käyn kyllä irrottaa noita asiakkaita. Hämeenkadun 2.0. Saaks tää auki? Joo. Oho. Kiitos. Kuinka nää saa auki? Mä saan nyt tätäkään. Joo, siinä tulla... Joo. Yritetään irrottaa Kiitos. Voit sä ottaa? Joo. Sori, teknisiä murheita. No, me ei ikinä unohda näin kai. Jos mä olin seuraavana, niin pääseekö mä sit heti? Joo, sama järjestys. Jos se voi jonota tunnin tässä. Tunti? Niin, no kyllä nyt välissä voi käydä jotain puuhaamassa. Meillä menee nyt varmaan tunti. No sitten vielä, joo, sitten on nilkkavaliat vielä, no itse asiassa sultakin. Jep. Onko sitten kuvassa? Sori. Kauan se kestää sitten? No mutta Sami ja Henna. No, sitten istu alas, mä otan noin nilkkavaliot. Me mennään nyt. Joo, mä pohdin asiaa, mutta ota hetki. Joo, ota hetki, mä otan vaan Saanko nää. jättää tähän? Joo, jätä vaan. No sitten. Just. No ja sitten. No ja sitten sä saat löysytettyä. Vai saat tuolta. Mä en jaksa välttämättä venaa tänään, niin yritän kysyä vaan. Joo, no me ollaan huomennakin täällä. Sait irti kaikki, hyvä. Mä tuun. Joo. Joo, sori, piti vähän tossa
ihmisten valjaita irrotella. Eli siellä nyt ajetaan puomia alas. Ja sit siellä tytöt pärjää tuolla. Ja sitten tossa puominvaihto oli sit siellä Risto kelaa meidän Vinssi! Vinssi ajos, tai vinssi jarru tai... vaihdetaan vinssi, menee joku tunti tai nyt varmaan niinku. Niin tuo. Joo, siis siis vinssi, joka niinku vinssaa ylös alas, niin se mikä nyt on käytössä, niin se meni rikki tai se niinku toimii kilpikonnan muodilla, niin vaihdetaan toinen vinssi, niin menee hetki vähän askarteluun. Joo, mutta kumminkin saadaan jatkemaan. Saadaan jatkettua, joo. No mä katsoin, että nyt on jotakin sattunut. Joo, kun se toimii älyttömän hitaasti sellaisella kilpikonnan muodilla, niin ei sitä tuu mitään silleen. Niin joo, just niin se, joka nostaako tuota ylös. Joo, just se, joo. Sillä on sitten toinen nauha vielä tuolla. Siellä on toinen vinssi, joo, ja toinen nauha, joo. Se toikelataan sisään, mutta se pitää vetää toi puomi sisään ja sit vaihdetaan niinku toinen vaijeri tuolta kelalta. Joo. Vedetään sinne niinku ja saadaan sille. Mutta pitääkö teidän purkaa tuo siksi aikaa, että saatte käännettyä puomia? Vai pitääkö teidän kääntää puomi tuohon? Ei, se puomi vedetään sisään ja sitten lasketaan tohon alas ja sit siellä käydään niinku kävelee siinä päällä. On mielenkiintoista. Jaa, se laittoi lisää lamppuja. Hyvä! Ei, vähän työvaloa. Tuliko mitään? Joo, vaihdetaan vinssi. Esittelen niitä köysiä vaikka, mitä siellä kävi. Onko useastikin vinssejä särkynyt, niin ei ole ainakaan mun aikana. Jatkuuko oli vielä huomenna? Jatkuu kyllä. Kävikö jotain? No vinssi hajos, niin vaihdetaan toinen vinssi. Hypytettekö vielä tänään? Hypytetään. No ei oo kyllä, tai menee kauemmin kuin siinä pissahdassa, mutta tuossa on vessa, että jos ei me päästetä, se saa mennä Pajamajalle. No menee Pajamajalle sitten. Se on jonossa seuraavana, niin joo. Kyllä se.
kun ei se oo kiva tuossa pissahdessäkään hypätä. Ja tässä menee niinku puoli tuntia tai tunti just, että tässä menee niinku... Joo. Tee vaan pissalle kaiken rauhassa. Joo, me käydään vessassa. Menkää. Kyllä. Ei mitään muuta, mutta sä rupeat siinä kusemaan, kun jono lähtee saman tien ohi siinä vaan. Kauhea huuto. Vittu, mun on nyt päästävä hetki. Ei päästä. Mihinkä olit matkalla? Sori? Mihinkä olit matkalla? Suomen kauppiaan vaja. Miten on vieläkin 1000 katsojaa? Ei nyt jonne syömään loppuko live. No joo. Mitä täällä on? Joku kommentoi, että Vinssistä ei johdu kylläkään hitaus. Mistä sitten? Levaa huolettaa, onko toinen vinssi ollut koska viimeksi käytössä? Hyvä kysymys. Levaa huolettaa, että onko toinen vinssi ollut milloin viimeksi käytössä? Mitä? Levaa huolettaa, että milloin toinen vinssi ollut viimeksi käytössä? Pitääkö Jussi sanoa? Kuukausi sitten. No. Mutta kuka on jomana ja mistä niinku... Mitä? No miksi täällä on useampi henkilö, jotka on silleen niinku, että leva sitä ja leva tätä? Leva tietää. No, mutta onks levalla silleen niinku... Onko siinä sellainen niinku opetuslapsikatras? Ja leva sitten kertoo siinä, sanelee, että joo, et siinä on... Joo, levan faija. Levan faija Nee. tietää. Eiks näin mene? Vinssin rullat ei pyöri. Mikä? No ei, kun täällä nyt on näitä kommentteja, joku oli, että Vinssin rullat ei pyörin, mutta ei se varmaan tarkoita mitään. No joo, ei joka päivä Vinssin live. Voiko joku arvata paljon maksaa? No, meillä on niinku hypytys 1,5 tuntia niinku huippuaikana. Käytännössä se on se 6 tuntia, minä aikana me joko saadaan tulos tai jäähän tappiolle. Niin paljon me menetetään rahaa, kun kone on pois käytössä 1,5 tuntia. Haluatko joku arvata? Ja Kotkassa joku laskee, että 27 hyppyy tunnissa. Niin. Joista suuri osa on tandemhyppyjä. Jos tämmösenkin tapahtuman kulut on vaikka sanotaan 200 000 €, niin ja sit kun meillä on perjantaina muutaman tunnin kone pois käytöstä, voi olla pidempäänkin, niin kuinka kalliiksi tällainen tulee? Täältä tulee vastauksia 15 tonnia, 4500, 6 tonnia, varmaan 7 tonnia, 3 tonnia. Täällä joku Aatu Julkinen kysyi, että miten esimerkiksi etanattila kautta jarrujen kuumuus vaikuttaa tämänhetkiseen Vinssiin? Mikä on Vinssin hinta? No, mä ei tiedä. Älä jää sinne vaunun väliin, joo. En. Te vuokraatte tänne, niin eikö ole vakuutusta? No ei oo käynyt tälleen.
Missä kaupungissa ollaan? Vaasassa. Onko lentoestevalo? Tuolla ainakin joku vilkkuu. Onko puomin päässä lentoestevalo? No onko se toi mikä vilkkuu tuolla? Otakaa zoomattua. Hieno hydesylkkä. Onko tuossa shokkiventtiili? Nyt menee tällaiselle bensihippimestarille vähän jo liian hienoja sanoja. Mitkä on seuraavat festarit mihin menette? Toi Turku Aurafest. Pitäisikö tuonne mennä alas kattoo? Tai ehkä tästä näkee hyvin kuvat. Joo, että kyllähän nosturifirman pitäisi korvata teidän ansionmenetykset. No, tässä vaan silleen tällainen pikkutoimijana, niin nosturifirmoille ei kannata lähteä ryppyilemään, kun niin, äkkiä on tilanne, että kun ei saada nosturiin, niin sit meidän hypytykset on sitten kokonaan hypytetty siinä kohtaa. Kaikki hyvä. Joo. Käteviä ukkoja. Vähän isompi vinssi, mitä mönkkärissä tottunut. Joo. Onko kestänyt tauko kauan? No en oo kattonut. Kuka soittaa? No siellä on vissi jotain ihan perus diipadapa. Paljon teillä on henkilökuntaa siellä. Ei montaa. Minä, Risto, Puski, Sofia ja sitten toi... Mikähän toi on toi Teemu Peltolan driftin kuskin veljen tyttö. Emma. Onko kuski aina sama? Ei ole kuski aina sama. Jäikö se jumi vai mitä tapahtuu? Niin vinssi varmaan tilttaisi, niin vaihdetaan toinen vinssi käyttöön. Nykäsen vaan irtoa ehkä. Se on siitä hatusta vaan jumissa. Mitä teette, jos nosturi ei liiku alas ollenkaan, niin sitten niin sitten pelastetaan köysipelastuksella. Kun liikkuu vauhdikkaasti. On no niin, siinä on tää toinen mönkkärin vinssi tai toi mikä tilttasi ja tuolla on toinen. Harjoitteletteko erikoistilannetta? Ei me vaihdetaan vinssi
kaput, ehjä, maisemat. Lähes synkät maisemat. Saa esittää vetoja, oliko se suoritin? Niin, risti mielessä vilisee 85. 85. En mä tiedä mitä tarkoittaa. Okei. Ai tää on Vaasassa, joo ollaan Vaasassa. En mä tiedä. Nyt mä ymmärrän. Kyllä. Joo. Niin nyt mäkin, joo. Kyllä, luotettavia laitteita. Kyllä. Niin, 85, niin no itse asiassa. Mitä, eikö meidän nosturi starttaa? No. Toivotaan, että vinssin vaihto ei ole turhaa, jos ongelma onkin jarrujen kuumentuminen tai etanatila päällä. No siis missä se jarru on? Sille, että onko molemmilla oma jarrunsa? Siis kun mähän en tiedä näistä hevon helvettiä. Niin onko kummallakin vinssillä oma jarrunsa vai vai onko niillä joku yhteinen? Nytkö se nosturikin tilttaa? Joo, se eläkäänti. Niin luultavasti jarrujen kuumeneminen. Niin, tai siinä oli, että jos jarru laahaa, niin sitten missä näissä on niinku jarru? Vai onko se tuolla niinku... Niin, no joo, se on siellä sisällä se jarru. Ei se ainakaan hohkaa kuumana. No, tuolta tulee vähän lämpöä tuolta välistä, mutta... No, en mä näistä ymmärrä. Molemmilla on eri jarrut. No näin mä vähän ajattelinkin. Tai niin, no siis... Niin. Kyllä, kummallakin vinssillä on täysin oma itsenäinen jarrunsa. Tietää tekoäly. Joo, ja se... Tuolta kuskilta sain kuulla, että se jarru on tuolla kelan sisällä vähän niinku... Olisiko se vähän niinku rumpujarru, en tiedä. Mikä on kakkosvinssin nostoraja? En tiedä, mutta tuskin tulee meidän kanssa niinku ne vastaan. Ihana Robin siellä. Niin Robin soittaa tuolla kauempana. Tuolla kauemmalla lavalla. No nyt lähti alavaunu käyntiin. Onko sieltä otetaan virtaa alavaunusta ylävaunuun, jos ei ihan väärin arvaile. Siis täällä on niinku 1000 katsoa. No niin, nyt lähti ylävaunukin käyntiin. Eli sit varmaan Risto tulee vetämään vinssin narua.
tiedä, onko Risto nyt niinku vinssiapina. Eli joo, saa vinssata noin. Hyvä. Risto tottunut, että pörräät se edessä tolleen? No, enpä tiedä. Janne kuvausmiehenä kyllä. Tehdään mitä huvittaa. Mikä on benchihyppy ikäraja tandemhyppyä? Voiko esim. 10 voi poika hypätä isänsä kanssa? Joo, viime viikonloppunakin oli 8-vuotias äitinsä kanssa. Mitä? Mitä teette? Me vaihdetaan nosturiin toinen vinssi käyttöön, eli sieltä yksi vinssi lopetti toimintansa, niin vaihdetaan toinen vinssi. Eli sieltä käytännössä vedettiin siis puomipi lyhyeksi, sitten tuolta toiselta vinssiltä vaijeri tonne ja sitten sinne toi koukku kiinni ja niin sitten saadaan. Oho! Sofia on tuonut ruokaa. Onkohan sille mullekin? Tai meille muille. Pitäisikö täältä tulla alas? Mistä täältä pääsee alas? Tuolta. Mä laitan puhelimen hetkeksi alas. Miksi sitten hyppiin vaihdetaan vinssi? Pahoittelut, mä vähän tuun teidän alueen läpi. Ei se haittaa, hei, sä saat ihan milloin vaan. Ihan. Sähän oot melkein niinku työntekijä. Joo, käytännössä. Siis miten täältä tuli liven näkyvyyttä on rajoitettu. Livesi ei kelpaa suositeltavaksi, sen näkyvyyttä on rajoitettu hakutuloksissa, koska sisältää jäljiteltyä tai kopioitua sisältöä. Toimenpide on yhteisön suuntaviivojen
Lähetä palaute. Liveni. Joku taas ilmi antanut, joo. Mut niin nyt mä kyllästyin pitää benchiliveitä. Te menitte rikkoonko se? No joo, siinä meni vinssi jotenkin rikki. Niin. No. Sitten ennen kuin joudutaan niin hätäpelastaa ihmisiä sieltä alas, niin vaihdetaan toimiva vinssi tilalle. Se on ehkä ihan. Mistä te saatte ruokaa? Mitä? Ah. Missä on kebappia? No mä en vielä kerran hakemaan, mutta siellä on ruokaa. No joo. No mä voisin... Laitan rahan takaisin vaan. No laitan liven pois, niin mä käyn hakemaan ruokaa. Muistakaa seurata ja niin edelleen. Moikka!